Tiesitkö Kalle, ettei vieverit tykkää, jos aina jää maksipaskat yhden päähän, pitäisi joskus kotiuttaakin. Hyvää yötä, kimpat ovat nyt pelastettu. Nyt ei mennä rappuseen, vaan suoraan alas parvekkeelta, napsuuko. Mikään ei enää yllätä valitettavasti. Kohta pääset Kalle sellaiseen karuselleen, ettet oo Särkänniemessäkään nähnyt. Saat maksaa siitä Valentinosta ja mun seksielämällä vittuilusta. Vitu hemuli. Kalle. Mene katkolen, vitut mene. Seiskaan et koske. Ei helvetti. Arvatari. Nyt on vittu! Vittu, pam! Aspa, tuokaa Ilona tänne. Naukuuko? Ei välttämättä. Ne ei enää yllätä. Niitä nähty kaiken näköisiä. On pahoillani. Niitä nähty kaiken näköisiä perseen reikiä elämän aikana. Mikään ei enää yllätä. Tuovele vittu! Kalle. Älä heitä seiskaa rappusiin, se hoitaa affihommat helvetin hyvin. Heilahti! Sait kovistella seiskaa, nyt voit keskittyä taas kimppojen rullailuun ja viewerien rahojen kuoppaukseen.